Vieheitähän meillä on monen näköisiä. Nyt uusimpana herkkupalana on tämmönen Gobi Shad. Tsekataan vaikka tässä äkkiseltä, että mitenkä se rigataan. Tässä on tämmönen valmis rigisarja, missä on jigiruuvi ja rigisetti valmiina. Ja siinä on samassa myös peruke. Eli tällä saadaan niinku semmonen niinku line through mallin rigaus aikaiseksi. Se on hyvinkin yksinkertainen, ei tarvita muuta kuin shadi paketista. Tämmönen miehekkään värinen Gobi Shadi. Ja sen jälkeen valitaan jommankuvan värinen rigi. Avataan tästä näin niinku se rigi suoraksi. Sen jälkeen otetaan jigiruuvi. Katsotaan sille toinen keskipaikka tosta keskeltä nokasta. Työnnetään piikki sisään ja lähdetään pyörittämään. Tässä vaiheessa kannattaa muistaa, että kannattaa pyörittää mieluummin kumia kuin ruuvia. Sitten tällä lailla jää hyvinkin niinku vapaasti tää rigi tähän liikkumaan. Eli kun kala tärppää, niin tää viehe voi liukua sen kalan suusta pois. Sen jälkeen pistetään täältä stingeripiikki sopivalle kohdalle, mihinkä halutaan koukku. Noin. Ensimmäinen koukku siihen ja sitten mitataan tuolta takakoukulle sopiva paikka tosta noin. Näin. Siinä meillä on täysin kalastusvalmis shadi. Ja tää shadi on nyt painottamaton. Tää sopii erittäin hyvin matalissa vesissä kalastamiseen. Sitten tätä pystytään painottamaan esimerkiksi koukkuihin laitettavalla lyijylangalla tai jollain muulla vastaavalla. Sitten, jos kalastetaan oikein rehevissä paikoissa, on tällaisia weedless-koukkuja, eli siinä on jigiruuvi ja koukku, ja se on ajatuksena pujottaa tänne jigin sisään sillä lailla, että se tulee lävitse toi koukku tuolta selästä. Siinä vaiheessa se koukku on piilossa tuolla kumin sisässä tai kumin suojassa, kun kalastetaan, ja siinä vaiheessa kun kala tärppää kiinni, niin se kumi painuu sisään. Katsotaanpa miten tämmönen rikataan. Taas piikki sisään, pyöräytetään vähän, riippuu tietysti kätisyydestä. Sen jälkeen pyöritetään kumin sisään ja näin. Ja sillä lailla, että toi koukku jää tollain, tai toi ruuvi jää tollain vaakatasoon. Sen jälkeen ruvetaan mittaamaan, että mihinkähän kohtaan tätä kumia tää mahdollisesti tulisi. No tossa se on ton mustan pisteen vieressä. Sitten taivutetaan tällä vähän mutkalle tätä ja sitten pistetään siitä halutusta kohdasta koukku lävitse mahdollisimman suoraan. Nyt se meni esimerkiksi todella vinoon. Eli otetaan uusiksi ja pujotetaan se suoraan tosta. Noin. Se tulee keskeltä viehettä tolla lailla ulos. Sitten kun se vedetään tuohon paikalle, näin meillä on täysin ruohosuojattu viehe. Eli ruohoon kun se törmää, niin se menee tosta viehen sivulta ohi. Lisäksi meillä on houkuttimena siellä lippa, mikä tuo välkettä. Ja sitten kun se kala tosiaan tärppää kiinni siihen, niin silloin se painuu tuo kumi sisään. Ja sitten kun tehdään vastaisku, pam, kala tarttuu kiinni. Totta kai täytyy huomioida, että tämmöisellä vieheellä tulee enemmän semmosia pelkkiä tärppejä, kun ainahan se kala ei tärppää tähän, vaan se lyö pyrstöön tai johonkin. Eli jos tavoitteena on saada ruokakala pakosti pöytään, jos anoppi huutaa sitä siellä, niin valitkaa joku toinen viehe. Kun taas sitten halutaan kalastaa ehkä vähän syvemmissä paikoissa, esimerkiksi kelata vähän lujempaa, sanotaanko nyt vaikka vähän ulompana sieltä matalalta, niin voidaan käyttää tällaista valmista ruuvipäätä, missä on pieni paino. Näitä on 3–5 grammaa. Ja sitten on valmis Spinset, tämmönen Stinger-koukku, mikä on koukkurengas, leikkari, koukkurengas ja koukku. Tää rigataan hyvin yksinkertaisesti kanssa. Ei muuta kuin piikki sisään, pyöräytetään ja taas mennään. Näin. Sitten valitaan vaan koukulle sopiva paikka. Pikkusen pingotetaan koukkua tuolta noin. Ja näin. Taas meillä on täysin kalastusvalmis rigi. Eli nyt meillä on tässä 3 hyvin erilaista shadi-vaihtoehtoa. Tässä matalaan veteen, missä on pirusti ruohoa, ja vähän syvempää veteen, ja ehkä vähän pienempi, silloin kun pitää downsizata, jos isoin ei syö. Taustalla muuten kala molahti. Nyt olisi kiire pikkuhiljaa jo pistämään siimat kireelle. No niin. Äsken siinä jo hauet molski kaislikossa ja nyt päästiin vihdoin vesille. Tässä on näitä esimerkkejä, mitä siinä alussa rikailtiin. Nyt meillä on tässä käytössä tämmönen Savage Gear XLNT3 up to 100 grammaa. Eli käytännössä jostain 2–30 grammasta ylöspäin 100 grammaan asti viehissuositus. Ja tää on erittäin passeli tämän koko luokan sädeille, kaikenlaisille muillekin lusikoille ja muille. Tässä on kelana tämmönen Okuma Epixor 50. Ja tää on erittäin mukava paketti käyttää niin kuin tämmöiseen perushaueheittoon. Jos mieltynyt hyrräkeloihin, samaa vapasarjaa löytyy niin kuin 150 grammaa asti. Tää on taas passeli vähän isommalle kumille ja jerkeille, milloin muullekin. Tässä on kelana Okuma Komodo SS. Tää on oikein hieno työkalu isommille haukivieheille. Siimana meillä on täällä 040 Savagen Silenceria. Haukikeloissa on hyvä käyttää semmoista 030 040 siimaa.
Ja sitten jos haluaa vähän köykäisempää settiä, tässä on tän edellisen kelan pikkuveli Okuma Komodo SS, mutta 200-sarjan kelana. Tää on oikein viimeisen päälle hieno peli. Esimerkiksi spinnerbaittien heittely, joka on äärimmäisen tehokas viehe rehevissä järvissä hauelle. Tähän myös ottaa iso ahven. Tämmöiseen settiin, mikä on Savagerin Custom-sarjaa. Tää on 40-80 grammanen. Tää on viimeisen päälle mukava heitellä. Tosiaan tämmöistä kevyttä tavaraa. Kaikki peruslusikat lentää tällä myös. Tässä on 0,30 mm siimaa käytetty. Kun heitetään tällainen matalassa suht keväällä haukea vesien lämmittyä, niin tosiaan voidaan käyttää tällaista shallow rigausta, eli tässä ei ole mitään painotusta. Tämähän me tehtiin tuossa aikaisemmin rannassa ennen lähtöä. Sitten tosiaan kun kalastetaan näitä reheviä alueita, tää weedless-koukku, erittäin kätevä. Tällä saadaan shadit uimaan sakeimmissakin puskissa. Sitä voidaan käyttää pienellä variaatioilla muissakin shadeissä oikein hyvin. Tosiaan äsken mainittiin se spinnerbaitti. Sitä saa monissa väreissä, monissa koossa. Tässä on muun muassa 2 eri kokoa. Toinen on 32 grammanen ja toinen on 42 grammanen. Ja näihin on molempiin lisätty pieni lisähoukutus jiki tonne trailerikoukkuun. Ja nämä on erittäin tehokkaita kasvustojen seassa. Tää ei oikeastaan millään lailla tartu kasvustoon kiinni, koska nämä koukut on niin tän runkolangan takana suojassa samassa linjassa, niin ne koukut niin ohjautuu pois siltä ruohon tieltä. Ja kun vedet lämpiää, kannattaa ennakkoluulottomasti käyttää pintavieheitä. Monenlaisia tuotteita löytyy. Kaikkiin näihin vaaditaan vaan uskallusta käyttää. Eli kun ollaan haukikalassa, kannattaa muistaa käyttää peruketta, koska kukaan meistä ei halua viehemenetyksiä. Ja ensinnäkin me ei haluta satuttaa niitä kaloja, että me jätetään vieheitä niiden suuhun. Eli Savage on saatavilla esimerkiksi 2 perukekokoa valmiina tämmöisenä näppäränä paketteina. Toisen on 2-3 kilo vetolujuus ja toinen on 13 kiloa. Isompi isommille vieheille ja pienempi kevyempään settiin. Minkä takia aloittelijan kannattaa valita ehkä toi haaspelikela ensimmäiseksi kelaksi mahdollisesti. Tää on ehkä helppoheittoisempi kuin toi hyräkela. Esimerkiksi kun tämmöistä spinnerbaittia heittää, vaikka tuulisella kelillä, niin tässä on aika iso ilmanvastus, niin sen vieheen vauhti niin muuttuu esimerkiksi vastatuulen yllättäessä ja silloin saattaa hyräkelalla heitettäessä tulla herkästi solmu. Mutta avokelalla siinä ei ole mitään merkitystä sen osalta. Ja muutenkin avokelalla kalastaminen on itse asiassa hyvinkin helppoa, että se sopii käytännössä kaikille. Ja kun ottaa tarpeeksi ison kokoisen kela, kannattaa totta kai sopivan kokoinen, mutta haukihommiin tämmönen 50 on erittäin hyvä. Tähän kannattaa valita semmonen noin 0,28–0,35 oleva siimanpaksuus, jolloin saavutetaan tarpeeksi suuri vetolujuus, silti heitettävyys ei kärsi siitä. Kun taas heitetään tosi raskaita vieheitä, eli mahdollisesti 100–2–2,5 grammaa, hyräkela on todella paljon kätevämpi. Se ei niin kuin rasita sormea, kun heitetään pidempi aika painavia vieheitä. Ja muutenkin esimerkiksi monikoukkuisten vieheiden heittäminen on kätevämpää hyräkelalla, koska se hyräkelalta siima purkautuu sillai tasaisemmin ulos, jolloin se viehe lentää sillai tasaisemmin. Ja tässä on nyt erittäin hyvä paketti. Järeä Okuma Komodo SS kela, jossa on tosiaan 0,40 Savagen silencerit siimana. Ja nyt meillä on tässä tämmönen 23-senttinen Kobe Shadi weedless-koukulla rikattuna. Ja nyt me voidaan testata se vaikka. Tossa rannempana näkyy hyvinkin vahvaa kasvustoa. Tästä me heitetään se tonne ruohon sekaan ja kelataan. Viehe tulee sieltä ilman, että se jää kiinni mihinkään. Kun shadi on rikattu tällainen NS line through tyylillä, tässähän on kätevää se, että kun kala tärppää kiinni ja koukut saadaan tartuttua kalaa, koukut irtoaa tästä vieheestä ja se viehe pystyy liukumaan kalan räpistellessä koukuissa, niin viehe liukuu pois sieltä kalan suusta, niin jälleen kerran niin kallisarvoiset shadit ei mene rikki. Ja sitten kun kala on irrotettu, painetaan piikit takaisin niille tutuille paikoille, missä ne äsken oli, ja jatketaan kalastusta vähemmän vaurioituneella rikillä. Jos kalastetaan syvemmissä paikoissa ja ollaan jo valmiiksi esimerkiksi rikattu viehe tällaisella systeemillä, että missä meillä on ruuvilla laitettu paino kiinni tänne. Jos me halutaankin yhtäkkiä päästä syvemmälle vielä, jostain syystä kala onkin syvempänä. Tässä meillä on lisäpainot, mitkä on tosi käteviä käyttää. Nyt mulla on tässä käytössä 15 gramman lisäpaino, joka on tosin turhan suuri matalia asioihin. Siinä on tällainen pieni lukko. Klik. Nythän meille on sinne laitettu lisäpainot.
Eli voidaan tässä tapauksessa kalastaa todella syvissä paikoissa jo. 6-7 metrissä tää toimii jo vallan mainiosti. Samoilla sädeillä pystytään kalastamaan sekä syvässä että matalassa koko kauden ajan. Mutta nyt keskitytään kevätkalastukseen ja lähdetään katsomaan tuonne jätkien luo, että joko siellä olisi siimat kireänä. Kala ainakin molskii siihen malliin, että nyt tulisi jo kiire.